tien pinta on tielle kuin katto, joka suojaa sitä kosteudelta, ja jos tämä katto on rikki, pinnoite on rikki, myös tien runko heikkenee ja vaurioituu, ja lopulta tie joudutaan peruskorjaamaan. Puuttuvat 2000 kilometriä vuosittain lisää korjausvelkaa. Onko teillä jotain arviota, tai mikä on teidän arviomme laskun summasta, minkä tulevat sukupolvet maksavat puutteellisten määrärahojen johdosta? Ja liikenneministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, hyvät edustajat. Meillä on tällä hetkellä meidän infraverkostolla noin miljardin verran velkaa rautateillä ja saman verran sitten tiestöllä. Eli kyllä sitä velkaa on hoidettavana sekä tällä hallituksella että tulevilla hallituksilla. Ja tämä hallitus on tehnyt linjauksia sen eteen, että vuodesta 2016 eteenpäin linja muuttuisi. Ja voidaan kysyä heti, että miksi vasta vuonna 2016, vasta silloin meillä on sen verran irrotettavaa rahaa, että voidaan aidosti 100 miljoonaa euroa suurista investointihankkeista siirtää perusväylänpitoon. Voi kysyä, miksi on annettu velan syntyä. 10 vuoden aikana on ollut myös hyviä hedelmällisiä vuosia. Olisi tarvittu noin 100 miljoonaa euroa vuodessa lisää perusväyliin, jotta tätä jatkuvaa velan syntymistä ei olisi päässyt jatkumaan. Mutta nyt tämänkertainen hallitus on tehnyt ratkaisuja, joilla aletaan tätä velkaa poistamaan, mutta vaikka kuinka tässä tahtoihmisiä ollaan, niin yhdessä yössä minäkään en Lapiolla joka ikistä reikää täytä tai kaikkia väyliä pysty korjaamaan. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, hallitus on myöntänyt liikenneselonteossaan, että perusväylästön kunnostamiseen on varattu liian vähän rahaa ja niukempaa rahaa. Mutta hallitus lupaa perusväylästön kunnossapitoon, niin kuin äsken mainittiin, vuoden 2016 jälkeen. Nykyisellä menolla perusväylästö rapautuu muutamassa vuodessa täysin kulkukelvottomaan kuntoon. Asiantuntijoiden mukaan jopa Suomen kilpailukyky heikkenee kulkuväylien kehnomman kunnon takia esimerkiksi naapurimaahan Ruotsiin verrattuna. Ja tiedetään, että liikenteestä kerätään vuosittain noin 7 miljardia maksuihin, mutta vain rippeitä käytetään liikenteen kehittämiseen ja ylläpitoon. Kysynkin vielä, että eikö nyt olisi aihetta muuttaa suuntaa ja laitetaan näitä verojen kertymiä myös teidän päällystämiseen, kunnostamiseen. On kysymyksessä alempiastaiset tie tai valtatie? Ministeri Kyllönen. Arvoisa puhemies, hyvät edustajat, politiikka on aina valintoja, politiikka on ratkaisuja. Kerätään paljon veroja liikenteestä, mutta ne rahat ei suinkaan lennä ihan minne sattuu, vaan ne menevät meidän palveluihin, palveluiden järjestämiseen sosiaali- ja terveyspuolella, koulutuspuolella, kaikessa palvelussa, mitä suomalaiset verovaroin saavat. Mutta toki on pohdittava sitä, että mikä merkitys suomalaisen yhteiskunnan kivijalkana perusväylänpidolla on, ja sitä tarvetta tämä hallitus on tutkinut ja tullut siihen tulokseen, että lisää rahaa tarvitaan. Valitettavasti meillä ei ole sitä rahapuuta, jossa se raha kasvasi, että sankolla kantain sitä viedään sitten eteenpäin tien korjaukseen. Mennään askel kerrallaan, ja nyt on oikeasti otettu askel siihen suuntaan, että perusväyliin tulee jatkossa lisää rahaa, mutta mahdottomiin mekään emme tässä taloudellisessa tilanteessa pysty. Edustaja Tossavainen. Arvoisa puhemies, kunnossapitovelka on nyt jo peräti 2 miljardia euroa ja tuo summa vain kasvaa. Asiantuntijat arvioivat, että 1 euron säästö vikapaikassa aiheuttaa myöhemmin 3 euron vahingon, sillä laiminlyöty kunnossapito aiheuttaa tien runkorakenteen vioittumisen ja kalliin peruskorjaustarpeen. Tieverkostomme korjaustarpeen laiminlyönti aiheuttaa siis valtavat lisäkustannukset ja edessä oleva korjausvelka vain suurenee lumipallon tavoin. Arvoisa ministeri Kyllönen, Suomen valtion rahavarat ovat tunnetusti niukat, kuten äskenkin totesitte. Eikö silloin olisi erityisen tärkeää toimia mahdollisimman järkevästi ja hoitaa olemassa olevaa tieverkkoa kunnolla, jolloin vältytään kohtuuttoman suurilta korjauskuluilta? Ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, hyvä edustaja Tossavainen, aina olisi
järkevintä tehdä etupainotteisesti töitä ja hoitaa asiat ajankohtaisesti kuntoon. Valitettavasti sitä vanhaa velkaa ei tässä hetkessä pysty kaikkia korjaamaan ja asioita kuntoon laittamaan. Mutta jos ajattelee sitä, että viime kehysriihestä allekirjoittanut lähti 226 miljoonan rahamassin kanssa, niin en minä tältä porukalta oikeasti ilkeä enää olla enempää kertalinttula vailla. Että sillä pitää pystyä pärjäämään vähän aikaa ja viiä asioita eteenpäin. Varmasti sitä velkaa ja tekemistä jää vielä muillekin, mutta tämä hallitus ei ole seisonut tumput suorana. Edustaja Vehkaperä. Herra puhemies, kuten tänään on monen kertaan sanottu tässä salissa, perusväylänpidon korjausvelka on yli 2 miljardia euroa. Kyllä siinä monelle hallitukselle riittää varmasti tekemistä, kuten ministeri totesi. Hallitus harjoittaa liikennepoliittisen ohjelman ja omia kirjauksiaan siitä, että alempi tieverkko joustaa, kun rahaa on vähän. Ja se kyllä näkyy maakunnissa. Tiet ovat kuoppaisia ja näitä päällystettyjä teitä joudutaan laittamaan sorateiksi. Hallitus on nyt siirtänyt seuraavalle tulevalle hallitukselle tuo perusväylänpidon 100 miljoonan euron tasokorotuksen. Eikö teillä hallituksessa ole tahtotilaa tehdä tuo tasokorotus jo tällä vaalikaudella? Ja ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, armas edustaja Vehkaperä, tahtotilaa kyllä olisi ja niin kuin runsain mitoin, mutta keskustan jäljiltä ei ole rahaa. Ei ole pennin Jerusalemia, mistä laittaa. Et minä teen hartiavoimin töitä tämän hallituksen kanssa, että ne entisetkin saadaan maksettua. Teillä oli 8 vuotta pääministeripuolueena mahdollisuus ratkaista perusväylänpidon rahoitus. Me ollaan tehty päätöksiä sen mukaan, mitä on rahaa ja mitä on mahdollisuuksia. Ja sen verran alemman tieverkon joustamisesta, että se on joustanut jo 10 vuotta, koko sen ajan, kun velkaa on syntynyt. Mutta minä olin liikenneministeri, joka uskalsi sanoa sen ääneen, että alempi tieverkko on se, joka joustaa, koska rahat pannaan pääväylille, kun ne ei kaikkialle riitä.